100. Huomio. Oikein nopea ylös. Mikä oikein nopea ylös? 5. Nyppy heti vasen nopea ahdas. 3. Nyppy oikein nopea pitkä putoo. 2. Oikein eri ja vasen tosi hidas putoo ahdas. Eli vasen tosi hidas putoo ahdas. 5. Oikein täys miinus pitkä. 100. Vasen K plus paali alussa. Lopussa yli pikku sumppu. 302. Oikein täys miinus. Elikkä 302. Oikein täys miinus. 170. Oikein eri plus ja vasen helppo pitkä. 8. Huomio. Oikein eri pidä. 6. Vasen nopee lopussa yli. 100. Oikein helppo plus yli. Jatkuu. Oikein helppo pitkä. 100 yli. Huomio. Vasen nopee. 2 kertaa paalit. Lopussa yli. Sumppu. Heti lyhyt oikein täys. Ja lyhyt vasen täys. 200. Huomio. Merkiltä jarru. Risteys vasen nopee pienelle. 100 yli. Oikein eri. Älä sumppu. Ja vasen eri plus yli. 5 alas. Oikein nopee. 3. Nyppy. Vasen nopee miinus putoo. 5. Vasen K miinus yli. 7. Oikein eri plus. Alussa rytky. 100. Oikein eri plus pitkä kirraa. 5. Vasen eri miinus pidä. 5. Oikein K plus älä. 8. Vasen nopee pirun pitkä. 100. Oikein nopee pitkä. 8. Vasen eri miinus yli. Eli vasen eri miinus yli ja oikein eri. 7. Vasen K plus pitkä pyöree lopussa yli ja lyhyt ja vasen täys. Lyhyt oikein ja vasen täys 5. Huomio lyhyt vasen helppo 5. Oikein K miinus. Jatkuu nyppy täys. 8. Vasen helppo miinus lopussa yli. 120. Vasen helppo 7. Huomio oikein helppo yli. Jatkuu oikein nopea loiva alku. Eli jatkuu oikein nopea loiva alku 5. Oikein eri miinus ja vasen K pitkä 5. Oikein eri plus 7. Oikein eri miinus ja vasen helppo pitkä kirjaa K plus 6. Vasen eri miinus paha suppu ja oikein helppo 100. Oikein helppo yli. Huomio 7. Oikein K plus yli pidä. Heti vasen nopee pitkä putoo. 5. Lyhyt vasen täys 7. Vasen eri pitkä kirjaa K ja oikein eri miinus 7. Ja 5. Vasen eri pitkä maali. 5. Oikein K plus.